loistava sana, jollainen sun vastustaja on. Aseeton! Tai mitä näitä nyt on? Valmistaudu tuomari haukkomaan henkeä. Lauan sanoja, joilla sut huolella tyydytään. Viime kerrasta on pitkä aika. Voi pojat, nöyryttämisestä nautin. Vahva tunne, et se tänään tapahtuu. YKK. 4-0. Mä oon liekessä ja sä oot Kuutamolla. Klubitalolla juhlan tänään. Kun tulin sut Paljon kertoa voin, ehkä neuvonkin antaa saan. Mä katseen taakseni loin, en salaillen kuitenkaan. Ehkä jollekin toivo jää, uskon uuteen on kertomusta. Jo huominen muuttua voi, lauloin uudestaan. On muisto ihmeellinen tuo yö, kun lauloin uudestaan. Ja kaikki yhtyy